Moi! Mun nimi on Sanna. Mä oon 23-vuotias ja opiskelen tällä hetkellä Rovaniemellä ja oon nyt asunut täällä 3 vuotta. Opiskelen Lapin yliopistossa luokanopettajaksi. Olen ammatiltani liikuntaneuvoja ja mulle on urheilu tosi lähellä senkin takia myös sydäntä, mutta mä myös tykkään elää terveellisesti ja urheilla oman terveyden kannalta riittävästi. Mun ykköslaji tällä hetkellä on crossfitti. Mä oon harrastanut crossfittiä nyt 2 vuotta ja tosiaan ihan vaan harrastelen oman itseni vuoksi. Ei ole tarkoitus kisata, vaan pysyä fyysisesti hyvässä kunnossa ja pysyä terveenä. Mun aikaisempi lajitausta oli käsipallo, mutta tänne pohjoiseen muuttaessa opiskelujen perässä niin käsipallo jäi sitten, koska täällä ei käsipalloista oikein tiedetä mitään. Ja mä olen tosi sosiaalinen ihminen, menevä ja tekevä ihminen. Mä liikun paljon päivisin ja mulla on paljon ohjelmaa päivisin, mutta mä olen myös kotihiiri. Eli mä rakastan olla kotona ja mä rakastan viettää aikaa täällä ihan kotona ollessa, vaan että mä oon harvemmin semmonen rellestäjä. Mutta välillä on myös mukava nähdä ystäviä ja vähän keksiä niiden kanssa tekemistä. Mä tykkään hirveästi urheiluvaatteista, ne on mun mielestä kaikista mukavimmat vaatteet, mitä voi olla. Hupparit ja collegehousut tai sitten juoksuhousut. Mua harvemmin näkee hirveän siisteissä vaatteissa, varsinkin yliopistolla. Ja mutta sitten kun mä laittaudun, niin mä tykkään myös laittautua, että mä usein pistän jonkun hameen. Mä harvoin käytän farkkuja. Hame on kaikista mukavin sitten urheiluvaatteiden jälkeen. Tai mekko. Mitäs muuta? No niin, okei. No miksi mä nyt sitten oon tässä selittämässä kameralle parhaillaan, mitä mä oikein teen, miksi mä teen tätä. Elikkä mun olisi tarkoitus nyt lähteä kuvaamaan mun elämää ja musta tuntuu, että mulla olisi paljon teille jaettavia asioita. Mä haluaisin kertoa teille paljon mun elämästä. Mä haluaisin jakaa hyviä vinkkejä, mitä mä oon ehkä kokenut hyviksi tai sitten muitakin elämän ohjenuoria. Ja syy miksi mä lähdin nyt tähän on se, että mä olen seurannut paljon tai monen vuoden ajan nyt tubettajia. Ja musta se on tosi mielenkiintoinen ala ja se jotenkin kiehtoo mua. Ja mä ajattelin, että miksei kuka tahansa pystyy ryhtyä periaatteessa tubettajaksi, niin voisin sitä itsekin kokeilla. Ja mä haluaisin nähdä, että mitä mä saan oikein itsestäni irti teille. Alun perin mietin jo niin kuin pitkän aikaa, että lähden kuvailemaan videoita YouTubeen, koska se näyttää tosi kivalta ja mukavalta puuhalta. Ja mä ajattelin kokeilla tätä. Ja nyt itse asiassa tämän 100 päivän haasteen takia mä nyt niinku oikeasti sitten ryhdyin tähän, koska mulla on ollut noita kaiken maailman dieettejä sun muita, jotka on todennut epätoimiviksi ja huomannut, että mä tarvitsen jonkun selkeän motivaatiolähteen, että miksi mä haluan muuttaa mun elämäntapoja. Ja tää on yksi motivointikeino mulla. Mä tiedän, että siellä ruudun toisella puolella saattaa olla samantyyppisiä ihmisiä kuin minä, ja jotka on miettinyt pitkän aikaa, että mitkä olisi ne oikeat tavat lähteä rakentamaan sitä terveellistä elämää. Mä toivon, että multa saatte hyviä vinkkejä siihen ja ehkä lähdette nyt toteuttaa sitä tämän haasteen tiimoilta myös. En oikein tiedä, mitä muuta mä voisin teille kertoa. Voisin muuten nyt vaihtaa asuni siihen mukavampaan moodiin, koska nyt on perjantai-ilta ja koti-ilta, niin vaihdan mukavampaa. No niin, heti helpotti. Mä olen todella mukavuudenhaluinen, sen huomaa. Tässä mä voisin viettääkin loppupäivän. Ei kai mulla muuta. Kiitos kun katsoit videon ja tilaa ihmeessä mun kanavaa. Laita peukku jos tykkäsit videosta ja laita kommentteja tonne alas kommenttiboksiin, jos haluat kysyä vielä jotakin. Mä en tiedä, pitäisikö mun kehittää tähän nyt joku selkeä niin kuin fiksu lopetus. Mitä ne yleensä sanoo? Mä sanon vaan, että moikka!